Meidän perhe on sekasyöjiä, mutta yritetty syödä vähän kasvispainotteisemmin. Ja siihen tämä on musta ollut tosi hyvä tämä ruokakassi, koska niitä kasvisruokia varsinkin on tuntunut itse, että on tosi vaikea keksiä. Olen Iina ja 33-vuotias diplomi-insinööri Espoosta ja tällä hetkellä hoitovapaalla kahden lapsen kanssa, 1-vuotiaan ja 2-vuotiaan kanssa. Ja mies on päivät töissä ja jonkun verran työmatkareissuakin tekee sitten, että on öitä poissa, mutta pääsääntöisesti lapsi on kameralaukussa. Ja mitä sä löysit sieltä, jätkä? Joo, vauhtia ja vaarallisia tilanteita riittää, kun kahden pienen kanssa touhua, että ei paljon paikallaan kerkeä istumaan. Itse tykkään hirveästi laittaa ruokaa, mutta nyt lasten jälkeen on huomannut, että se aika on aika kortilla siihen ja varsinkin siihen, että mitä nyt laitetaan ja mitä keksisi ja kaikenlaista uutta on tullut tosi vähän niin kuin kokeiltua. Tämä Sanna ruokakassi on tosiaan sellainen palvelu, että oma valinnan mukaan kerran viikossa tai kerran kahdessa viikossa tulee kotiovelle kuljetettuna ruokakassi, jossa on reseptivihot ja ainekset 3 tai 4 pääruokaa riippuen siitä, millaisen kassin on valinnut. Et meille tulee se Sannan vegekassi, jossa on 3 kasvisruokaa. Et se on ollut kiva, että ne on yllättävän helppoja ja nopeita ollut ne reseptit. Mä tykkään tässä ruokakassissa. Meille on ollut ehkä oikeastaan kivoin se just, että on saatu niitä kasvisruokaa helposti ja vaihtelua siihen nimenomaan niihin erilaisiin kasvisruokiin. Että tuntuu, että jotenkin sitä liharuokia ja kalaruokia on kuitenkin helpompi keksiä itse, mutta sitten on saanut niitä uusia ideoita ja erilaisia vaihtoehtoja.